Niin, terve kaikki ihmiset siellä YouTuben puolella ja ruudun toisella puolella. 2 asiaa, mitä te varmaan heti ihmettelette. A. Miksi mä seison roskiksen edessä? Ja B. Mitä mä teen The Great Gomedin kanavalla? No molempiin asioihin löytyy vastaus. Toiseen asiaan vastaus on se, että minä olen Johannes, jonka Juho mainitsi hänen edellisessä vlogissaan. Ja toinen asia, miksi mä seison roskiksen edessä, on se, koska tuo ulkona tuulee niin paljon, että kännykällä sä et pysty vlogaamaan tuolla, kun tuolla tuulee ja se häiritsee. Ja tää on toinen kerta, kun me tätä vlogia yritetään tehdä. Ja siis ensinnäkin, nyt siirrytään tähän pääasiaan, mitä mä oon. Siis minä oon Johannes, 13-vuotias poika Espoosta, minäkin. Ja minä itse teen siis niinku maan kanssa airsoftaa ja pelaan tennistä harrastuksena. Ja pelejä, mitä mä pelaan, on melkein kaikki. Riippuu vähän niinku tietystä. Pääasiassa Call of Duty ja YMS FPS-genreä. Välillä jotain Minecraftin modpackeja, YMS muuta tavaraa. Mulla on itellä myös YouTube-kanava. Aina jotkut suutte, sitä ei kannata mennä tilaamaan, koska mä en tee sinne vielä videoita. Mä teen myöhemmin sitten tiedotusvideo, jos sinne tulee videoita myöhemmin. Joita mä teen joko yksin tai kavereiden. Ja sitten tämä meidän Aku, eli se 3. henkilö, joka tässä kanavalla tulee olemaan minun ja Juhon lisäksi. Hän tulee nyt, koska kello on nytten about kohta 3. Hän tulee 4. Ja tää video siis kuvataan nyt sunnuntaina 9.3. Ja se tulee tubeen joskus illalla around 9. Ja niin sitten no siinä taas on ihan kaikki, eli sitten siis mä oon Johannes, ottakaa sitten muakin sitten vielä tällä kanavalla vielä lisää ja kaikkea muutakin lisämateriaalia tulee. Ja tänään tulee vielä meiltä kaikilta 3 tulee video sitten tänään vielä tämän videon lisäksi. Elikkä hyvästi kaikki. Ja jos ihmettelette kuka on kuvaaja, ihmetelkää ihmeessä. Mutta ei kauan tarvitse ihmetellä, sillä sulle minä! Subatkaa kanava, kommentoikaa, liketkää, dislikatkaa, ihan sama. Ja we'll see you in the next video. Goodbye!